Oi että. Oikein hyvää huomenta kaikille. Kello on, tulee kohta 12:30, keskiviikko, ja nyt ollaan tultu tänne Karhunmäen frisbeegolf-radalle ja lähdetään heittää kierrosta tosiaan. Katsotaan miten onnistuu, tosiaan Villen kanssa lähdetään kierrokselle, niin katsotaan millaisia heittoja tulee. Ehkä vielä kun toinenkin rata tästä, mutta kierretään nyt eka tää. Oi että! Jaa, semmonen tällä kertaa, että IGC saatiin videolla, se yksi virallinen holari Villelle ja nyt se heitti toisen täällä karhun päällä, että hyvin meneekö. Joo, kiva tämmönen peli sitten. Mulle nosto pörö siitä, mutta siis, nyt ihan tiedoksi, niin tätä ei ole feikattu mitenkään. IGC saatiin yksi livellä ja nyt tuli jo toinen, että siis ei IG liveen, mutta aika nice.
Kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän videon tänne loppuun asti. Sori, jos tää kuva on vähän pimeä. Tässä on ulkointi vähän luonnonvalo loppunut, niin ei oikein valaistu tää mun huone. Voisin mä tietty normilamppua käyttää, mutta ei jaksa. No, ihan sama mennään täällä. Käytiin tosiaan Myllymäellä, mutta ei jaksettu kuvata sieltä oikein. Se oli lähinnä sellaista vaalämppäheittelyä sun muuta. Ja sit käytiin Jurvalas vielä kotimatkalla heittääs ysivälinen rata. Ja oli hauska. Siellä sattui holari napsahtamaan mulle. Tässä on kuva siitä. Ja aikaisemmin Villelle napsahti holari ja se saatiin vielä videolle. Että Ville oli heittänyt aikaisemmin IG. Video löytyi mun IGstä. Käykää seuraas Pyysalo Sauli mun IGtä. Niin siellä on yksi video, missä se heitti kans holari ja se saatiin ihan virallinen holari videolle. Niin aika moista tää kyllä, mutta Ei siinä sen ihmeempää. Kiitos kaikille 1000 tilaajasta. Se pitää tähän vielä sanoa, että kiitos kun olette ollut mukana tässä matkassa ja kaikki ketkä nyt on tilannut. Ja erittäin suurin kiitos varmaan näille kaikille, ketkä on silloin joskus, kun mä aloittan videoiden tekemisen, niin sieltä asti seurannut. Että ihan mahtavaa oikeasti, että olette jaksan seurata mun kanavaa näinkin pitkään. Mutta ei muuta mitään kummempaa. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava, mennään kohti vaikka 2000 tilaajaa ja jättäkää jotain kivaa kommenttia taas, niin sit meikä tulee taas vastailemaan sieltä, niin niitä on hauska lukea niiden kommentteja. Edelleen painotan, käykää seuraa IG, sinne tulee kaikki ilmoituksia näistä, että yleensä ennen videoa, niin saattaa tulla ilmoitus, no niin, nyt on video tulos, niin mut ei mulla siinä mitään kummempaa. Se oli tällainen video tällä kertaa ja mennään seuraavassa videossa. Moro!